Jaha, moi! Tervetuloa Envi-simulaatiokeskukseen. Käykää peremmälle. Eli tämä on tosiaan Lapin ammattikorkeakoulun oppimisympäristö Envi. Ja tietenkin meidän perustehtävään kuuluu se, että me huolehditaan meidän perusopiskelijoiden opetuksesta. Sen lisäksi me tarjotaan jatkuvan oppimisen näkökulmasta palveluita työelämälle täydennyskoulutuksen muodossa, mutta myös sitten erikoistumiskoulutusten avulla. Ja me käytetään tosi paljon simulaatio-oppimista hyödyksi, eli simulaatio on todellisuuden jäljittelyä mahdollisimman tarkasti ja oppimisen kannalta järkevästi. Tämä nykyaikainen teknologia on huikea ja se mahdollistaa käytännössä kyllä ihan kaikenlaisten skenaarioiden rakentamisen ja erilaisten taitojen opiskelun, ryhmätyötaitoja, kliinisiä taitoja, potilasturvallisuusosaamista, mitä tahansa. Tämä meidän ympäristö koostuu 12 erilaisesta tilasta. Tämä on tämmöinen akuuttihoidon ympäristö. Sitten meillä löytyy tätä leikkaussali. Lähdetään katsomaan sitä seuraavaksi. Eli leikkaussalissa me harjoitellaan sitten potilaan vastaanottamista. Täällä on mahdollista harjoitella sitä koko leikkausprosessia, pesuja, peittelyitä, erilaisen teknologian käyttämistä, mitä ikinä nyt voi kuvitella, että leikkaussalityöskentelyyn kuuluu. Meillä on mahdollisuus kaikista tiloista tallentaa harjoitus ja käyttää sitä tallennetta sitten oppimiskeskustelussa hyväksi. Erittäin hyvä ja vaikuttava tapa tehostaa sitä oppimista. Toinen juttu, mitä me tehdään näissä tiloissa, me aina silloin tällöin saadaan ja ostetaan tänne erilaisia tuotteita, mitä me voidaan sitten kokeilla. Esimerkiksi käytettävyyden näkökulmasta, prototypoinnin vaiheessa, että miten jotkut ratkaisut toimii. Me saadaan äkkiä opiskelijoiden kautta käyttäjäkokemuksia siitä, että onko joku juttu, mikä tänne on tehty, niin mielekäs vai ei. Eli erittäin hyvä myöskin näiden ympäristöjen käyttötarkoitus on se, että voidaan testata, kokeilla, kehittää yhteistyössä yritysten kanssa käytännössä kaikenlaisia tuotteita. No sitten tässä on esimerkiksi vuodeosastoympäristöjä kahdenlaisia. Tämä on tämmöinen kirurgian vuodeosastotyyppinen tila. Sen lisäksi meiltä löytyy tiloja mielenterveyspuolen harjoitteluun, lastentautit, synnytykset, kotisairaanhoito, virtuaalitila, etähoitotila, eli erilaisia ympäristöjä, joissa voidaan sitten tilaajan pyynnöstä oikeastaan harjoitella just sitä, mitä tilaaja tarvitsee. Mutta on tietenkin joskus järkevää, että ei tullakaan tänne meidän tiloihin, vaan harjoitellaan siellä, missä se työ normaalistikin tehdään. Ja se ei ole ongelma. Meillä on mahdollista ottaa nämä simulaattorit mukaan ja tulla nyt sinne mihin tahansa teidän omaan ympäristöön toteuttaa niitä harjoituksia juuri niissä ympäristöissä, olosuhteissa, mitkä se työ normaalistikin vaatii. Tämä on meille aika tuttua. Me on tehty paljon tätä yhteistyötä sairaaloiden kanssa, eri viranomaisten kanssa ja koko ajan tuntuu, että vaan käyttöalueet laajenee. Asiakaspalvelutilanteet, hyvä esimerkki. Tuulivoimalla pelastusharjoitukset alkaa meillä nyt tässä keväällä. Eli simulaatio tuntuu tällä hetkellä, että laajenee ja se on tosi hyvä juttu. Terveydenhoitoala teknologia lisääntyy koko ajan. Erilaiset terveysteknologian sovellukset, hyvinvointiteknologia on tätä päivää. Meillä on täällä käytännössä autenttiset laitteet ja mahdollisuus harjoitella erilaisten digitaalisten sovellusten palveluiden käyttöä. Ja viimeinen, minkä haluan nostaa, on tämä yritysyhteistyö. Eli me ollaan jonkun verran tehty yritysten kanssa yhteistyötä tuotekehittelyn osalta, prototypointien osalta, käytettävyystestauksien osalta, mutta ehdottomasti haluttaisiin lisää. Eli jos sulla on tilanne, että tarvit apua oman tuotteen kehittelyssä, brändäämisessä, ehkä käytettävyyden testaamisessa, ole yhteydessä lapinamk.fi ja Envi-oppimisympäristö. Me autetaan mielellään.